on tämmöinen muistojen laatikko, missä on kuvia, kun mä oon ollut pieni. Niitä ei kauhean paljon oo, koska mun vanhemmilla ei ollut kameraa silloin, kun mä olin ihan pieni, niin suurin osa näistä on mun isoisän ottamia kuvia, mutta näillä on hirveän iso merkitys mulle. Musta tuntuu, että mä muistan mun lapsuudesta paljon kaikkea, mutta sit kun mä näen nämä kuvat, niin ne muistot on paljon jotenkin realistisempia ja vahvempia. Ja tää on osa mua, se mitä mä oon ollut lapsena, niin mun on tärkeää tavallaan pystyä muistelemaan sitä, mitä silloin on ollut ja mitkä asiat on muuttunut ja mitä mä oon silloin ajatellut. Ja musta on ihana nähdä mun vanhemmat, minkälaisia tai minkä näköisiä ne on ollut silloin, kun mä oon ollut pieni. Täällä on myös markkaraha siitä ajasta, kun mä oon ollut lapsi. Silloin oli markat käytössä, niin mä oon säästänyt senkin tänne. Mulla on viime päivinä nyt ollut luovuus ihan kateissa. Mä oon yrittänyt kirjoittaa ja suunnitella ja piirtää ja mä en oo saanut mitään aikaiseksi. Se on turhauttanut tosi paljon, koska mä oon viettänyt tunteja. Mä oon kirjoittanut koneella ja pyyhkinyt pois ja mä oon yrittänyt kirjoittaa ihan käsin, että se olisi jotenkin inspiroinut enemmän, mutta ei. Mulla on ollut ihan kateissa koko luovuus. Mä oon aina kirjoittanut päiväkirjaa oikeastaan sen takia, kun se on auttanut mua ymmärtämään tapahtumia ja mun tunteita ja ajatuksia. Se on jotenkin selkeyttää hirveästi sitä, kun ottaa sen kirjan ja ensimmäinen, mikä tulee mieleen, kun sä kirjoitat sen sinne ylös, niin sä ymmärrät, mitkä on ne sun ajatukset jotenkin paljon selkeämmin. Ja sit mä oon ymmärtänyt sen, että kirjoittaminen, se lieventää ahdistusta. Jos mulla on joku asia, mikä mua jännittää tai pelottaa, niin kun mä kirjoitan sen siihen, niin se ei välttämättä tunnu enää niin pahalta ja pelottavalta. Vähän kuin kertois ystävälle, niin monesti se kertominen pelkästään jo helpottaa oloa, vaikka ei tulisikaan mitään ratkaisua. Niin mä oon päättänyt nyt, että mä kirjoitan 3 kuukautta joka päivä jotain. Sen ei tarvii olla mikään novelli tai kertomus koko päivästä, mutta mä kirjoitan edes 1 lauseen joka päivä. Mä yritän tehdä sen niin, että ennen nukkumaan menoa mä kirjoittaisin aina jotain. Sitten pystyisi niin kuin kertomaan, jos siinä päivänä on tapahtunut jotain, mikä jää mietityttämään, niin ehkä se vaikuttaisi myös siihen, että kun mä menen nukkumaan, niin ne ajatukset ei pyörisi niin paljon päässä, koska mulla normaalisti käy niin, kun mä menen sänkyyn, niin sitten kaikki pyörii mun päässä. Mun voi olla vaikea nukahtaa, koska jos mulla on jotain jännittävää tulossa tai joku mitä stressaa tai jotain mitä pitää tehdä, niin nukkumaan mennessä ne tuntuu 10 kertaa isommalta. Ja ne jää jotenkin vaivaamaan ja pyörimään enemmän, niin sit jos mä olisin kirjoittanut ennen nukkumaan menoa, niin mä luulen, että se voisi helpottaa mua saamaan myös paremmin unta. Judge before they know somebody. I just feel at home. Yeah, yeah.
to take things slow. Never stressing anybody. That's just how I roll. Some people might say I am afraid, but I just do things my own way. I don't know why, cause I don't like people pleasing. And sometimes they don't see what defines me.